Kiuruvedellä, Savon sydämessä, sijaitsee Ylä-Savon ammattiopiston koulutila Hingunniemi, jossa koulutetaan hevosalan osaajia. Hingunniemi tarjoaa hyvät puitteet hevosalan ammatin monipuoliseen opiskeluun. Meillä on iso maneesi ja ulkokenttä, toimivat maastot, ravirata, ajoreitit hiittisuorineen, kengityspaja, kävelytyskone, oriasema, hevosklinikka ja kauniit maisemat. Nuorisopuolella Hingunniemessä on mahdollista suorittaa hevosalan perustutkinto. Hevosalan perustutkinnosta voi valmistua joko ratsastuksen ohjaajaksi tai hevosten hoitajaksi. Hevosten hoitajat voivat suuntautua ravihevosten hoitamiseen, hevoskasvatukseen tai hevosharrastepalveluiden tuottamiseen. Ravihevosten hoitamiseen suuntautunut hoitaa eri-ikäisiä ja erilaisessa valmennusvaiheessa olevia ravihevosia. Hänellä on CE-ajoluvan edellyttämät tiedot ja taidot ja hän omaa hyvät perustiedot ravihevosten valmentamisesta, terveydenhoidosta, lääkinnästä, kengityksestä, ruokinnasta sekä varusteista. Hevoskasvatukseen perehdyttävät tutkinnon osat suoritettuaan opiskelija osaa hoitaa ja käsitellä eri-ikäisiä varsoja ja siitostammoja ja oreja. Myös asiakaspalvelu, tallinhoito, näyttelytoiminta ja hevosten liikutus sujuvat hevoskasvatukseen suuntautuneelta. Harrastepalveluiden tuottamiseen suuntautunut opiskelija oppii toimimaan hevosharrastuspalveluita tuottavassa yrityksessä. Hän on monipuolinen osaaja, jolla on hyvä ratsastustaito ja hevosen ajaminenkin sujuu valjakoilla tai kärryillä. Maasto- ja vaellusretkien suunnittelu ja toteutus, asiakaspalveluhenkisyys ja myös luonnon ja ympäristön huomiointi kuuluvat tämän ammattilaisen ominaisuuksiin. Suuntautuminen on mahdollista myös ratsastuksen ohjaajaksi, joka vastaa ratsastuskoulun hevosten hoidosta. Ratsastuksen ohjaajaksi suuntautuvan ratsastustaito on helppo A-tasolla ja hän pystyy peruskouluttamaan hevosen ja pitämään tuntihevosten osaamisen ajan tasalla. Ratsastuksen ohjaaja on yrittäjähenkinen asiakaspalvelija, jonka ratsastustunneille tullaan yhä uudestaan. Kaikkiin koulutusohjelmiin kuuluu tuhti peruspaketti hevosalan ammattiaineita, käytännön töitä koulun talleilla ja työssäoppimispaikoilla Suomessa ja ulkomailla. Lisäksi yleissivistystä nostetaan muun muassa kieliopinnoilla, matematiikalla, kulttuurilla, terveystiedolla ja liikunnalla. Kestävä kehitys ja elinikäinen oppiminen ovat myös koulutuksemme painopistealueita. Meillä on myös mahdollista suorittaa kaksoistutkinto MAHIS, jolloin saat ammattipätevyyden lisäksi suoritettua lukion tai ylioppilastutkinnon. Myös aikuisille on tarjolla runsaasti erilaisia opiskelumahdollisuuksia, eikä oppisopimuskoulutustakaan kannata unohtaa. Tervetuloa rakentamaan hevosalan tulevaisuutta kanssamme Kiuruvedelle Hingunniemeen. Ota yhteyttä, kerromme mielellämme lisää.